Yo diría que tenía un alma migrante que se movía entre pueblos, entre idiomas, entre culturas, entre religiones, siempre abierto y siempre escuchando. Esta escucha fue como su gran plusvalía. Tenía, suelo decir yo, como las orejas como caracoles, como que estaban captando cada movimiento. Yo conocí a Yuri en Europa. Trabajamos juntos en varios proyectos solidarios y así en el principio, verdad, me pareció un poco loco. Siempre tenía ideas que para mí solo son sueños así. Tenía la idea de ir con un barco y así, armar a México y a Oaxaca, Chiapas, a los estados más pobres. Él me hizo así creer que realmente se pueden lograr esto, así realizar los sueños que tenemos. Y eso me tocó mucho. Semmoinen oppimatka tässä on kyseessä monella tapaa. Ja ehkä semmoinen toivon ja uusien näköalojen keruumatka. Kuitenkin mä koen vahvasti ja kaikki näyttää viittaavan siihen suuntaan, että ilmastonmuutoksen ratkaisemiseksi ja muutenkin tarvitaan sellainen iso yhteiskunnallinen ja kulttuurinen muutos. Sellaiset tekniset ratkaisut ei oikein johda minnekään muuta kuin ehkä siirtelee sitä ongelmaa yhdestä paikkaa toiseen paikkaan. Et niin tämmöinen kasvuun perustuva kapitalismi, se on kestämätön. Se pitää saada muutettua. Yo creo que un gran parte de esta cultura de consumismo tiene que ver con nuestra falta de oportunidades a dirigir nuestras vidas. No somos libres y por eso consumimos, para sentir que estamos en control de qué pasa. Y por eso tenemos que crear nuevas formas de libertad y autonomía. Näitä menneitä kokemuksia niin kuin kansanliikkeistä, niin kuin tämä Oaxacan 2006 kansannousu. Ja sitten sitä tavallaan niitä sen vaihtoehdon ei-kapitalistisen yhteiskunnan sen versoja on Oaxacan yhteisöjen itsehallinto ja zapatistien kehittämät itsehallinnon muodot ja paljon kaikkea, missä on aineksia muunlaisen maailman rakentamiselle, niin siellä jollakin tavalla on toivoa ja sitten strategisesti tai sillä tavalla merkittäviä aikoja nytten. Niin siellä haluaa olla läsnä oppimassa ja sitten tietysti se, mitä omalla läsnäolollansa pystyy ennaltaehkäisemään jonkun väkivaltaisen tukahduttamisen mahdollisuutta, niin sen tekemässä. Pues los pueblos indígenas en México tenían la semilla de la verdad, de la esperanza. Eso fue como su gran pensamiento y él quería compartir esta semilla con su pueblo también en Finlandia. Sillä tavalla kamppailu täällä ja uuden rakentaminen täällä on jotenkin se, minkä kokee omaksi ja tärkeäksi. Senkin takia, että mitään zapatistien itsehallinnon muoto ei voi tänne suoraan siirtää, eikä niin kuin täällä voida alkaa elää niin kuin alkuperäiskansat Meksikossa tai muualla Latinalaisessa Amerikassa. Et meillä on oma kulttuuri, mistä muutoksen täällä pitää syntyä, mistä sen niin kuin pitää rakentua. Semmoinen kopioiminen on mahdotonta. Niin kuin sitten jonkinlainen niin kuin inspiraatio ja ehkä se toivo toisenlaisen maailman mahdollisuudesta, että jos sitä